Joni Jouhkimainen. Turnauspokeri näytti taas karummat kasvonsa. Mitäs siinä oikein kävi? Siinä kävi nyt niin, että toi pääturnaus loppui vähän ennen aikoja. Vielä olisi satasia ollut rahoihin, mutta siinä kävi nyt silleen, että tässä istutaan ja joku jenkki vei rahat merkit. Eipä niin, oliko tämä se Antti Kärkkäisen mainitsema miljonäärijenkki taas? En nyt tiedä, kuka miljonäärijenkki on. Shannon Shoresta hän puhuu. Okei, okay, joo, en ole kuullut. Joo, se sama mies sitten se oli. Joo. Vähän ikävä jää, kun sattui siihen. Tuli just uuteen pöytään, ei ollut oikein kenestäkään mitään fiilistä. Ja nyt Shannonin tunsin. Vähän ikävä jää, kun käydäänkö läpi tässä. Ja no, jos sä uskallat tunnustaa mitä. Kyllä mä uskallan. Mä en tiedä, mahdollinen virhe tapahtui kyllä ennen floppia. Ei välttämättä tarvitsisi lähteä pelaamaan. Eli siis Shannon Shore availi aika aktiivisesti siinä pöydässä. Ja avaa taas 3,5 tonnia. Mulla on pikku blindis rouva 10 suittari ruutuu. Mulla on 50 tonnin stäkki siinä. Sitten vähän semmonen nihkeä ja käsi ehkä vetää ja ilmapositio on oikein hyvää pelaaja vastaan. Se ei oikein niinku tykkää kippailla striibetteihinkään. Mä ajattelin, että sen on sunnut melkein suoraan vaan kiipata. Mä päätin, että nyt pelataan. Mulla on puolet avera kesti jotain, mitä kuitenkin saada tekemään. Käsi mikä floppaa hyvin kuitenkin. Päätän maksaa sen. Iso blindi semmonen paisti tulee messiin myös. Kolme näkee flopin. Floppi tulee 2-3-5 kahdella ruudulla. Mikä nyt tietenkin ihan ok floppi. Mä sökötän, iso blindi sököttää. Shannon Shore lyö siihen 5,5 kiloa. Ja mä maksan sen. Sitten iso blindi heittää pois. Turni tulee rouva, mikä avaa toisen väriveron pöytää. Eli tavallaan värin jälkeen yksi parhaimmista korteista sekin, että mun silmiin, tai, niinku, tai siis Shannonin silmiin mulle ei nyt varmaan hirveästi tossa on niinku, parempia käsiä kovin usein. Se varmaan niinku, se usko, että check raise on flopilla. Mä tietenkin checkaan uudestaan. Tavallaan toivon, että se lyö, mutta en on tietenkään ei ole paha, jos check, niinku, sököttää perässä silloin ollaan aika varmaan paras käsi ja näin poispäin. Mutta se lyö, se on niin sen verran tien, että se kyllä niinku, tykkää sitä lyödä. Jos se lyö flopin, niin harvemmin näkee, että se jarruttelee turnilla, että oli sillä käsi tai ei. Ja se lyö siihen 12 000 turniin ja mulla on ihan vähän yli 40 000 niinku, turnista stackia. Niin, siinä nyt on tietenkin sitten taas makukysymys, tykkääks maksaa ton ja miettii striverillä, että maksataanko loputkin, mutta tommonen pöytä, missä kaksi värinvetoa ja niin paljon huonoja, siellä voi vaikka olla periaatteessa niinku mun silmien jätkäparikin, millä se vaan haluu lyödä ja koolaa mun noin verokkaisen pöytästä mun pusku, että saan hyvin sisään, tai sitten siellä voi olla viitonenkin, joku niinku S5 ruutuu sanotaan, että viitonen kiinni nutsi väriveto flopille, että sitäkin vasta saadaan sitten hyvissä. Ja niin paljon komboja. Sitten tietenkin se voi olla ihan ilmaakin, että sitten se potti on riittävästi voittavaksi siinä. Että en mä usko, että turnilla näistä virhettä, että tavallaan kipata nyt ei voi. Ja sitten riveri voi tulla joku S tai jotain, ja sitten mä joudun check holdaa, ja saattaa olla kaikennäköisiä tämmöisiä varioita kävin läpi, ja sitten päädyin sitten menee all in siihen. Ja sitten Shannon oli kolmas setti tällä kertaa sitten. Ja se oli, ei tullut ruutuun riveristä. Tällainen jako. Että vähän tietenkin olisi voinut välttää joutumasta tähän tällaiseen spottiin, mutta nyt kerran pelattiin ja saatiin noinkin hyvä boardi kuitenkin turniin mennessä. Että vaikea siitä sitten irrottaa noin pienestäkin. Aivan. Minkälainen tämä viikko on sulle muuten ollut? Vähän tuli menestystäkin siellä UKIPT:n High Rollerissa. Niin, joo. Se lähti ihan, tai niin kuin eka turnaus olisi 50 tonnin, mikä ei nyt sitten mennyt hirveän vahvasti, että siinä tuli aika, lähti aika nopeasti, mutta siitä sitten jälkilämmöissä menin tähän vähän pienempään High Rolleriin ja takas omaan liigaan niin sanotusti. Ja siellä sitten tuli jo ihan hyvä, pääsi chip leadissä kakkospäivälle, tai itse asiassa kakkosena chipeissä nyt jälkeen. Ja sitten siis joo, ihan yllättävän helppo turnaus siinä, että niinku huomattavasti helpompi kuin tämä 50 tonnin High Rolleri ja näin, että oli paljon huonoja pelaajia ja näin, mutta sitten kun päästiin finaalipöytään, niin sitten olikin taas yllättävän kova tasoinen, että oli Vanessa Selbstin ja ketäs muut siinä oli? Max Silver ja muutama ihan muukin osaava pelaaja. Ei mitään, ei nyt sinänsä ennu harmittaa se, että neljäs sija on kuitenkin ihan hieno sijoitus. Ja siinä olisi tietenkin ollut saumoja ihan niinku heads upia astikin, mutta sitten siinä kävi vähän biittiä lopussa. Tässä siitä viimeisestä jaosta tykkäsit? Meni aika erikoisesti se dynamiikka. Joo, se oli siinä tavallaan Vainessa luuli varmaan, että vaikka ollaan pelattu aika paljon Vainessan kanssa, niin kuin arvostaa toisten peliä varmaankin ja näin poispäin, niin se avasi 32 000, eli minun reissulla siinä UTG:stä nelikäyttisenä, sitten Button Max Silver maksoi vaan. Menin pikku blindista oli jätkäparilla 260 000, eli jotain 17 blindin luokkaa. Ja
Vanessa meni sitten siihen ja olin Kalle Kympil, mikä mun mielestä on vähän turhan huono käsi niin kuin olettaja mun puskurangi. Mäkin tiedän tosiaan, että Max voi maksaa sit napilta vaan niin kuin ansoittaakseen, että saada mut puskemaan. Ja tosiaan Max vielä maksoi kolmantena, kun sai tietää, että jos tiputaan samassa sijaan, jos se saa kolmannen sijaan. Ja tota, niin, siellä oli S-Row-napilla ja mun mielestä Kalle Kympil pusko vähän heikko, mutta se oli ihan fair fight, että tota, kaikilla oli ihan hyvät chanssit sitten, mitä 36-35. 27% jotain tällaista. Yeah. Et tota, joo, se olisi ollut kiva triplata, se olisi päässyt jo aika isoin stackiin ja tota, hyviä telmiä periaatteessa heads-upia varten. Mutta ei tällä kertaa. Mites sun syksy tästä nyt jatkuu? Täällä on ehkä vielä jotain turnauksia. Joo, tässä nyt kun lämmöt laantuu, niin varmaan tuossa alkoi toi 2 tonnin turnaus. Et käydään sieltä kokeilemaan taas, jos tulisi jotain menestystä ja GP-pisteitä ja kaikkea tällaista hauskaa. Joo, siis nyt on pitkä kuukausi edessä, että täältä suoraan tai Suomen kautta yksi päivä Suomessa, sitten Pariisiin ja VSOP Euroopan siellä. Ja sitten tota heti perään itse asiassa VPT sit Pariisissa ja sitten tulee pieni hengähdystauko ennen sitten joulukuun Prahaa luultavasti. Tota, siinä on, tää kuukausi mennään kovaa ja sitten ensi kuukausi vähän huilaillaan ja joulukuussa taas pelaillaan. Onko jotain lomasuunnitelmia? No kyllä tässä on joo itse asiassa tota, Dominikaanisen tasavalta. Valtaan on reissu varattu tosi ensin. Jonnekin missä aurinko paistaa. Ja ei tarvitse korttia läiskiä niin paljon. Hieno homma. On ollut kiva seurata sun otteita tässä viimeisen 1,5 vuoden aikana. Ja lisää tätä herkkua varmaan vielä saadaan paljon. Ei muuta kuin tsemppiä tänne loppureissulle ja sinne Pariisiin myös. Nähdään. No.